Moi! Mä oon Pernilla Indola ja mä kuvaan itteeni tässä mun tosi esteettisellä parvekkeella. Mulla on semmonen erityistaito, että mun pää vilisee ideoita koko ajan. Ja mä pystyn oikeastaan ideoida ihan mistä vaan, mitä vaan. Ja sit mä saan heittää semmosia jopa hulluja ideoita esille, mitä muut ei välttämättä ole ajatellutkaan. Mä ajattelen aika sillä just niin kuin laatikon ulkopuolelta asioita. Toinen semmoinen luonteenpiirte, mikä mulla on ja mikä on ehdottomasti vahvuutena, on se, että mä tuun toimeen ihan kaikkien ihmisten kanssa. Mä oon hirveän diplomaattinen ihminen ja mä pyrin kuuntelemaan ihan jokaista osapuolta ilman, että mä tuomitsen yhtään ketään. Mietitään tämän mainonnan suunnittelun alaa silleen, että missä mä vaikka oisin 10 vuoden päästä, mä oon valmistunut, niin ensinnäkin mua kiinnostaa hirveästi kaikki visuaaliset hommat, suunnittelut. Somemainontakin on tosi mielenkiintoista mun mielestä ja mulla olisi varmasti paljon annettavaa siinä. Visuaalinen AD on se ensimmäinen ajatus, mikä mulla tulee mieleen, että mikä musta voisi tulla. Toki myös siis tiedostaa sen, että tekoäly tekee tuloaan ja me joudutaan muuttamaan ehkä meidän työskentelytapoja tavallaan sen mukaisesti. Mä en lyö lukkoon sitäkään, että mä opettelisin tavallaan miten tekoäly toimii ja alkaisin tekemään työtä sen kanssa, että pystyisi tuottamaan uusia hienoja mainoksia ja tapoja mainostaa. Et mä oon ihan sillä tavalla avoin muuttamaan mun niinku semmoista oppimisprosessia, että mä opin myös semmoiset teknologiat. Vielä nämä 3 adjektiivia, jotka kuvaa mua oppijana. Ensimmäinen, analyyttinen. Toinen, uppoutuja. Ja 3, tekijä.